onko uusi laboratoriotutkimus parempi kuin pussillinen vanhoja? Siinäpä kysymys. Se täytyy selvittää. Mistä verikoe koostuu? Osa laboratoriotutkimuksista palvelee uusien sairauksien löytämistä, eli tautimääritystä, osa seurantaa, osa sairauksien seulontaa. Verinäytteessä nähdään verisoluja, mutta nesteessä eli seerumissa tai plasmassa on myös muista kudoksista ja elimistöstä vapautuneita molekyylejä ja hormoneja. Lisäksi veressä on valkuaisaineita ja aineenvaihduntatuotteita, joilla on veressä tietty tehtävä. Laboratoriotutkimuksia voidaan tehdä myös hengitysilmasta, virtsanäytteestä, ulostenäytteestä, muista eritteistä sekä kudosnäytteistä. Laboratoriotutkimuksia on tehty jo yli 100 vuotta ja niihin on pitkät perinteet sekä laatuvaatimukset. Suomessa laboratoriotoiminta on keskittynyt ja usean sairaanhoitopiirin alueella on yhteiset menetelmät ja käytännöt. Samat menetelmät ja yhteiset tietojärjestelmät ovat käytössä laajalla alueella. Tämä takaa yhtenäisen ja tasa-arvoisen diagnostiikan ja hoidon seurannan. Mistä uudet tutkimukset sitten tulevat? Uudet keksinnöt, havainnot ja uudet teknologiat tuottavat uusia laboratoriomenetelmiä. Suuret diagnostiikkayritykset tuovat ne käytännön laboratorioon. Parempi diagnostiikka auttaa myös löytämään ne potilaat, jotka hyötyvät hoidosta, ja ne, jotka saavat sivuvaikutuksia tai eivät hyödy kalliista hoidosta. Uudet laboratoriotutkimukset tulevat useimmiten syöpädiagnostiikkaan, mutta myös tulehdussairauksien, neurologisten sairauksien, sydänsairauksien sekä aineenvaihduntasairauksien diagnostiikka odottaa uusia laboratoriotutkimuksia. Uudella laboratoriotutkimuksella on pitkä ja ohdakkeinen matka käytäntöön. Jokaisesta uudesta tutkimuksesta pitää olla hyötyä yksilön hoidon kannalta. Tutkituun näytön keräämiseen tarvitaan tutkimuksia, joissa on suuri joukko potilaita ja seuranta-aikaa. Kun uudet tutkimukset tulevat käytäntöön, ne mahdollistavat nopeamman tai paremman hoidon. Esimerkkinä mainitsen sydänpotilaan tutkimukset. Kunkin meidän verinäytteestä voidaan tutkia riskitekijöitä sairastua myöhemmin sydänsairauksiin. Tavallisesti tutkitaan veren lipidit, hyvä ja huono kolesteroli, kokonaiskolesteroli ja triglyceriidit. Lisäksi tutkitaan muita riskitekijöitä, joista voisi olla lisäriskin osoittajiksi. Kunkin yksilön geenitekijät voidaan yhdistää elintapoihin ja siten parantaa riskiarviointia. Osa näistä voidaan elintapoja muuttamalla tai lääkehoidolla vaikuttaa. Jos henkilöllä on rintakipuoireita, hän hakeutuu ensihoitoon ja sairaalan päivystykseen ja hänestä otetaan oirekyselyn, tutkimuksen ja hoidon yhteydessä kokeita, eli sydänfilmi ja verinäyte. Tästä voidaan nopeasti määrittää vain sydämessä esiintyvä valkuaisaine, troponiini, joka osoittaa sydänsoluvaurion. Yksi mittaus osoittaa kohlaolevan pitoisuuden ja pari mittaukset äkillisen muutoksen. Parinkymmenen vuoden aikana on kehitetty hyvin herkkä ja osuva mittaus, joka tukee sepelvaltimon tautikohtauksen toteamista. Hoito vaatii myös turvaksi laboratoriokokeita. Lyhyen sairaalahoidon aikana tarvitaan lisää laboratoriokokeita. Mikäli sydän ei jaksa toimia riittävästi, se erittää sydänhormonia, joka osoittaa vajaatoiminnan. Taustalla oleva harvinainen perinnöllinen sydänsairaus voidaan todeta veren- tai kudosnäytteen geenitestillä. Äkillisessä sairaudessa haasteena on yksittäisen verinäytteen antama hetkellinen kuva. Kun otetaan kaksi näytettä, saadaan käsitys sairauden suunnasta. Virtsanäytteestä voitaisiin mitata edellisten tuntien tapahtumia. Vilkkaasti tutkitaan myös sydänlihaksesta peräisin olevien sairausprosessien tai vaurioiden korjausprosessien merkkiaineita, esimerkiksi pieniä lähettiRNA-molekyylejä tai valkuaisaineita. Kun monesta lähteestä saatu kliininen ja laboratoriotieto yhdistetään,
voitaisiin saada luotettavampi kuva potilaan tilanteesta ja hoidon mahdollisuuksista. Uusi laboratoriotutkimus arvioidaan kliinisessä asetelmassa joko potilaan diagnoosia, ennustetta tai oikeaa hoitovalintaa vasten. Taudin esiintyvyys vaikuttaa testin antaman tuloksen tulkintaan. Tämähän on opittu taas uudestaan COVID-19-diagnostiikkatesteistä käydyn keskustelun yhteydessä. Jos sairautta on vähän, väärien positiivisten osuus kasvaa, vaikka testi olisi osuvakin. Myös potilasjoukko, johon testiä sovelletaan, muut sairaudet ja hoitomahdollisuudet vaikuttavat laboratoriotuloksen käyttöönottoon. Täsmähoito vaatii täsmädiagnoosin eli tarkan taudinmäärityksen kudospalasta tai verestä tehtävän geenitutkimuksen, tietyn valkuaisaineen osoittamisen tai aineenvaihdunnan muutoksen osoittamisen. Tämä diagnostiikka tulee käyttöön oikotietä, koska täsmälääkkeet ovat kalliita ja edellyttävät tarkan diagnoosin. Uusia laboratoriokokeita on tullut ja tulossa esimerkiksi aivosairauksien, syöpäsairauksien ja sydänsairauksien diagnostiikkaan. Matka keksinnöstä kliiniseen käyttöön kestää vuosia, usein jopa yli 10 vuotta. Alun lupaava ja mullistavakin keksintö voi osoittautua kuitenkin epäkäytännölliseksi toteuttaa tai se ei hyödytä potilashoitoa. Verestä voidaan löytää hyvin pieniä määriä uusia molekyylejä, jotka kuvaavat itse sairauksissa paikan päällä tietyssä kudoksessa tapahtuvia tautiprosesseja. Näiden avulla voidaan luokitella sairauksia yksilöllisemmin ja kohdistaa hoito niille potilaille, jotka hyötyvät hoidosta. Mihin vanhat tutkimukset sitten menevät? Edelleen on käytössä yli 100 vuotta vanhoja laboratoriotutkimuksia, koska parempia ei ole tullut tilalle. Osan käyttö perustuu myös vanhoihin tapoihin, joista osa on hyödyttömiä. Itse asiassa vanhojen tapojen pitäisi jatkuvasti olla arvioinnin kohteena. Kun uusi testi todetaan paremmaksi kuin vanha, tämä vanhempi voi jäädä pois käytöstä. Kaikkiin sairauksiin ei kuitenkaan ole riittävän hyviä laboratoriotutkimuksia. Lopulta taudin määritys perustuu kuitenkin lääkärin kokemuksiin ja taitoon. Muukin diagnostiikka, kuten kuvantamistutkimukset ja yksilön oman seurannan mittarit, kehittyvät voimakkaasti. Laboratoriotutkimuksen tulosta, usein numeroa, lääkäri vertaa yksilön ikää ja sukupuolta vastaaviin normaaliarvoihin. Lääkärin päätöksiin vaikuttavat potilaan kanssa käyty keskustelu, hänen tutkimisensa tulokset ja mahdolliset muut diagnostiset tutkimukset. Kun tähän vielä yhdistettäisiin kaikki hänestä saatava tieto oppivan ohjelmiston avulla, tuloksena olisi yksilöllisempi tulkinta. Tällä hetkellä tämä prosessointi tapahtuu kokeneen lääkärin päässä. Tulevaisuudessa tähän voidaan lisätä myös geenitietoa sekä verinäytteestä samalla kerralla tehdyn usean sadan mittauksen tulokset. Kaikki tämä tieto vaatii ennen käytäntöön saapumista kuitenkin tutkimusta hyvissä kliinisissä potilasjoukoissa ennen kuin niitä osataan tulkita yksilöllisesti. Verikoe on jo korvautunut osin uusilla mittauksilla, esimerkiksi ihon läpi voidaan tehdä joitakin mittauksia, tai ihon alla tai verisuonessa voi olla jatkuvasti vaikka verensokeria mittaava anturi. Osa mittauksista tekee potilas itse tai se tapahtuu laboratorion ulkopuolella. Monen ja moniulotteisen tiedon yhdistäminen yksilölliseksi tiedoksi lääkärin avuksi on osin jo täällä. Sitä edeltävät tiedon digitalisointi, eri terveys- ja sairaustietotyyppien yhdistäminen ja oppivat tietojärjestelmät ja ohjelmat. Suomalainen tutkimus voi olla tässä ihan kansainvälisellä huipulla, koska meillä on korkeatasoinen terveydenhuolto, hyvin toimivat tietojärjestelmät sekä huippuosaajia tekoälyn, ohjelman kehittelyn ja bioinformatiikan alalta.